Mä oon tosiaan Otto Helve. Mä oon lastenlääkäri ja lasten infektiotautien erikoislääkäri. Mä oon töissä THL:ssä. Teen oikeastaan samaa hommaa kuin Paula. Me ollaan molemmat turvapaikanhakijoiden terveydenhuollon asiantuntijalääkäreitä. Mun otsikko on seulontatutkimuksista seulottua. Mä jo tässä vaiheessa annan semmoisen disclaimerin, että meillä ei ole näitä seulontatuloksia tässä esityksessä, vaan me käydään aika pitkälti seulontojen toteutumista tässä kuluneen parin vuoden aikana. Kukaan ei poistu, niin mä oletan, että tämä ei ollut se pääviesti teillekään, mutta että noin lähtökohtaisesti puhutaan siis seulontatutkimuksista. Ja nyt sitten, kun tämä on turvapaikanhakijasessio, niin sitten aina on pyritty siihen, että aloitetaan vähän sillä, että mistä porukasta on kyse. Ja nyt sitten me puhutaan, tai mä puhun tässä esityksessä turvapaikanhakijoista, mutta usein kun puhutaan maahanmuuttajista, niin sitten nämä termit menee aika paljon sekaisin. Maahanmuuttaja ei tarkoita oikeastaan mitään muuta kuin, että on maahanmuuttava henkilö. Mutta sitten kun ruvetaan puhumaan näistä maahanmuuttajien eri ryhmistä, niin sitten tullaankin sitten tämmöisiin aika isoihin eroihin siinä, että mihin terveydenhuollon palveluihin ollaan oikeutettuja. Ja ehkä ne kolme termiä, mitkä on tärkeä tiedostaa, on pakolainen, turvapaikanhakija ja sitten paperiton. Ja pakolainen on tämmöinen asema, jonka henkilö saa, jos hän saa turvapaikan jostain valtiosta tai joka täyttää YK:n määritelmän pakolaisuudesta. Eli nyt sitten, jos meillä on henkilö, joka hakee, niin kuin nyt te olette kuullut, että tässä viimeisten vuosien aikana on ollut paljon henkilöitä, jotka hakee Suomesta turvapaikkaa. Siinä vaiheessa, kun he tulee Suomeen, niin he ilmoittaa, että haen turvapaikkaa ja silloin heistä tulee turvapaikanhakijoita. Ja nyt sitten se prosessi menee niin, että he hakee tätä paikkaa ja sitten tätä hakemusta käsitellään. Ja jos se on myönteinen, se turvapaikkahakemuspäätös, niin silloin tästä henkilöstä tulee pakolainen. Silloin hän saa ikään kuin turvapaikan Suomesta. Ja nyt sitten tämä turvapaikanhakija-jakso on siis se aika, kun tämä hakemus on voimassa. Ja sitten kun henkilö saa kielteisen päätöksen, niin jos näin käy, niin sitten hän on kuukauden ajan vielä oikeutettu näihin samoihin palveluihin kuin turvapaikanhakija, mutta et sen jälkeen, jos hän ei maasta poistu, niin sitten me päädytään siihen, että puhutaan paperittomista. Ja nämä paperiton termi ja mitä näitä on, niin niille on erilaisia synonyymejä, mutta ehkä nämä on ne kolme semmoista, mitä termejä käytetään eniten, on tärkeää tietää, mitä ne tarkoittaa. Mutta me puhutaan tänään turvapaikanhakijoista, tai mä puhun. Ja nyt sitten, kun turvapaikanhakijoista puhutaan, niin ei koskaan voi ohittaa sitä, että Suomeen haki. Tässä on 2015 tammikuu, viikoittain on uusien turvapaikanhakemusten määrä tässä ja ihan tänne vuoden 2016 loppupuolelle. Hakijoita oli iso määrä ja se, mitä tämä sai aikaan, oli se, että tuli iso paine majoituskapasiteettiin, kaikkeen muuhun mahdolliseen. Tätä ennen niin kuin hakemusten määrä viikoittain on ollut suunnilleen tätä luokkaa edelliset 10 vuotta. Mutta etenkin se sai aikaan paineita terveydenhuollon osalta. On tärkeää tietää, että turvapaikanhakijoiden terveyspalvelujen niin kuin perusteet sille, että turvapaikanhakijat, mitä turvapaikanhakijoiden oikeuteen sisältyy terveydenhuollon osalta, niin ne määrittyy oikeastaan terveydenhuoltolain ja vastaanottolain perusteella. Näitä ei millään lailla tarvitse muistaa. Tärkeää on muistaa, että meillä on oikeastaan niin kuin kaksi eri kategoriaa turvapaikanhakijoista. Meillä on aikuiset ja sitten on lapset. Ja sitten on vielä raskaana olevat naiset, jotka ja lakitekstin mukaan vammaiset, jotka kuuluu hyvin lähelle tätä lasten kategoriaa. Mutta että helppo muistaa, että sitä kautta että on aikuiset ja lapset. Ja aikuiset on oikeutettu kiireelliseen sairaanhoitoon ja välttämättömään terveydenhuoltoon. Tämäkin on oma kapittelin, että tästä voisi keskustella pitkään, mutta lähtökohtaisesti tämmöiset asiat, jotka on kiireellisiä tai välttämättömiä, kuuluu aikuisille. Ja lapset on aika helppo, lapsille kuuluu kaikki. Samoin perustein kuin semmoisille, joilla on kotikunta Suomessa. Mutta eri tavalla saadaan terveyspalveluja riippuen siitä, mihin kategoriaan kuuluu. No sitten tietenkin tartuntatautilaki kattaa. Mulla on vanha laki tässä. No niin, tartuntatautilaki kattaa koko porukan kyllä yhtäläisesti, mutta vain poikkeustilanteissa. Mutta se, mikä kattaa kaikki, missä kohdellaan niin kuin kaikkia turvapaikanhakijoita samalla tavalla, on tämä terveystarkastus, maahantulotarkastukset, johon sisältyy
erilaisia toimia. Ja nyt kun me katsotaan, että miten terveydenhuolto on toteutunut turvapaikanhakijoille, niin me ollaan katsottu aika paljon sitä, että miten nämä alkuterveystarkastukset ja siihen liittyvät seulontatoimet on toteutunut. Koska tämä on muuten aika heterogeeninen porukka. Ihan nopeasti, mitä nämä tarkoittaa tartuntatautien torjunta osana terveystarkastusta. Silloin kun turvapaikanhakija tulee maahan, niin sitten täällä on ensin pidetään tämmöinen terveysinformaatiotilaisuus, missä on yleistä tartuntatautien torjunnasta. Ja sitten myös haastatellaan ja tehdään tarkastus niiltä osin, kun se on tarpeellista. Ja haastattelun ja sitten tämän, näiden taustatietojen perusteella toteutetaan sitten suurelle osalle nämä seulontatutkimukset. Terveysinformaatiotilaisuus ja terveystarkastus pitäisi tehdä pari viikon sisällä. Keuhkokuva tuberkuloosin poissulkemiseksi suunnilleen näillä ajanjaksoilla, mutta nämä loput tutkimukset olisi tarkoitus tehdä noin 3 kuukauden sisällä maahantulosta. Se on siis hepatiitti B, HIV, kuppa ja sitten parasiitit tuberkuloosin lisäksi. Ja tämä parasiitit katsotaan alle 16-vuotiaat lapsilta. Tämä perustuu nyt käytännössä siihen, että se lähtömaa on semmoinen, missä tätä tautia, mitä seulotaan, esiintyy tietyn verran. Enemmän kuin Suomessa. Ja sitten vielä rokotukset on osa tätä kokonaisuutta, jossa sitten lapsia kohdellaan taas omana ryhmänä, niin kuin muistatte, kansallisen rokotusohjelman mukaisesti, ja aikuisille sitten vähintään nämä rokotteet suositellaan. Eli näiden pohjalta, käyttämällä näitä seulontatutkimuksia, me ollaan pyritty selvittämään sitä, että miten terveydenhuolto on toteutunut. Ja se johtuu oikeastaan siitä, että nämä seulontatutkimukset on kilpailutettuja. Eli nämä seulontatutkimukset ostetaan käytännössä koko Suomessa terveystalolta, paitsi Etelä-Suomessa Aavalta. Ja nyt tämä on oikeastaan se, mikä helpottaa vähän meidän seurantatyötämme. Mennään siihen kohta. Kaikki terveydenhuollon seuranta perustuu kansalaisten osalta erilaisiin rekisteritietoihin käytännössä. Ja nyt sitten turvapaikanhakijoiden, te ehkä tiedättekin, turvapaikanhakijoiden kohdalla tämä on ongelma, koska meillä ei ole henkilötunnusta. Joten mulla on tässä nyt keskiössä on turvapaikanhakija, tämä taitaa olla Paulan tekemä kuva. Ja sitten on nämä eri entiteetit, johon tietoa turvapaikanhakijasta kerätään. Ja niin kuin näette, niin tässä on ensin tämmöisellä punertavalla sävyllä on ulkomaalaisrekisteri ja tämmöinen TAREK, joka on kustannusrekisteri. Näihin ei kerry terveystietoa. Sitten meillä löytyy Mediatri-järjestelmä, joka on vastaanottokeskusten oma terveydenhuoltojärjestelmä, jonka tiedot on osin puutteellisia. Ja sitten on 4 tämmöistä kokonaisuutta, jotka on perusterveydenhuollon potilastietojärjestelmät, erikoissairaanhoidon potilastietojärjestelmät, sitten on yksityisen palvelutuottajan järjestelmät ja sitten kansalliset rekisterit. Ja te arvaatte, nämä on täysin käyttökelvottomia meille sitä varten, että turvapaikanhakijoille ei ole henkilötunnusta. Nämä perustuu kaikki henkilötunnistautumiseen. Joten se, miten me ollaan seurattu tilannetta, on, että me ollaan tehty kyselytutkimukset vastaanottokeskuksiin. 2 eri kyselytutkimusta. Ja kysytty, että miten teillä on toteutunut seulonnat. Tässä on tämä sama kuva uusista hakemuksista, ja tässä on meidän ensimmäinen haastattelututkimus. Me tehtiin suunnilleen 1,5 vuotta tästä piikistä. Tämä on maaliskuu 2016, vuosi sitten. Ja tässä on tulokset siitä. Näitä osa teistä on varmaan ehtinyt jo nähdä, nämä on jossain määrin tuttuja tuloksia. Eli tämä on semmoinen kysely ollut, missä me ollaan lähetetty jokaiseen vastaanottokeskukseen tiedustelu, että miten paljon teillä on vastaanottokeskuksessa turvapaikanhakijoita ja kuinka moni heistä ei ole vielä käynyt alkuterveyshaastattelusta, ei ole vielä käynyt keuhkokuvassa, tai ei ole vielä käynyt seulontatutkimuksissa, tai ei ole vielä saanut rokotuksia. Vähän katsoin, että miten 1,5 vuotta suurimmasta piikistä, miten meillä menee. Ja me ollaan jaettu, ja tässä on nyt koko maaosuus, ja sitten tässä on eri avia-alueittain jaettunen. Ja nyt sitten koko maan osalta tilanne näytti aika hyvältä silloin maaliskuussa 2016, 1,5 vuotta tulijoiden suuresta määrästä. Alkuterveyshaastattelu oli tehty tai tekemättä suunnilleen 10-15%. Se keuhkokuva puuttui suunnilleen joka 5. Seulontotutkimukset ehkä joka 4. ja rokotukset ehkä joka 5. Eli tilanne näytti siltä, että tekemättömiä seuloja ja rokotuksia on olemassa, mutta ei hirveän paljon. Mutta sitten kun ne pilkottiin pienempiin, niin me nähdään, että täällä on niin kuin selvästi
suuri osa Suomesta on tai suuren osan alueella, Suomen alueella niin on olevista vastaanottokeskuksista nämä hommat on hoidettu jopa sitten melkeinpä loppuun asti, mutta sitten Lapin aluehallintoviraston ja Etelä-Suomen aluehallintoviraston alueella olevissa vastaanottokeskuksissa näitä ei ollut vielä tehty ihan yhtä paljon. Nämä oli toki alueita, missä tulijoita oli kaikkein eniten, mutta myös alueita, joissa osittain nämä ohjeet oli ristiriidassa sen THL:n ohjeistuksen kanssa. No sitten me haluttiin katsoa, mikä tilanne oli sitten puoli vuotta sen jälkeen. Me katsottiin viime syksynä, kysyttiin ihan sama kysely. Jälleen kerran lähetettiin viesti vastaanottokeskuksiin ja kysyttiin hoitajilta, että mikä teidän tilanne on nyt, että kuinka paljon teillä nyt tällä hetkellä on seulomattomia tai rokottamattomia. Ja silloin tämä tilanne olikin jo sitten tasaantunut vielä edellisestä huomattavasti. Koko maan osalta suunnilleen 5% oli semmoisia turvapaikanhakijoita näissä vastaanottokeskuksissa, joille nyt pitää muistaa, että nämä seulomattomat oli semmoisia, että hoitajat kertoivat, että näille henkilöille olisi pitänyt tehdä se seulotutkimus, mutta ei olla vielä tehty. Niin niiden määrä oli koko Suomen osalta mentiin siinä 5% suunnilleen. Enää nämä alueelliset erot ei ollut missään määrin mittavia täällä. Vastausprosentti oli huomattavasti pienempi. Näiden vastanneiden vastaanottokeskusten alueella oli vähän yli puolet turvapaikanhakijoista, kun siinä edellisessä kyselyssä meillä oli lähes 90%. Niin tämä Lapin aluehallintoviraston luku puuttuvista seulontatutkimuksista koskee käytännössä 1-2 vastaanottokeskusta. Mutta tilanne oli huomattavasti helpottunut siitä, mikä se oli ollut puoli vuotta aikaisemmin. No, kyselytutkimukset on aina kyselytutkimuksia ja sitä varten me ollaan tehty myös semmoinen temppu, että me ollaan sitten katsottu näitä laskutuksia. Eli nyt sitten mä sanoin, että Aava ja Terveystalo tekee suuren osan näistä seulontatutkimuksista ja Aava ja Terveystalo myös sitten laskuttaa näistä tutkimuksista Maahanmuuttovirastoa, jolloin me sitten saadaan aika tarkkaan tietoa, että kuinka monta tutkimusta on ostettu. Ja tässä on nyt sitten kuva siitä, miten paljon kuppaseuloja on ostettu. Kuinka monta terveystaloja Aava on myynyt kuppaseuloja. Ja tämä on vähän monimutkainen kuva, niin mä selitän nyt alkuun. Eli jälleen kerran meillä on tämä jakso on suunnilleen tammikuusta 2015, tänne lokakuun loppuun 2016. Ja tämä punainen käppyrä tässä näin, ja täällä on siis lukumäärä henkilöitä. Punainen käppyrä on semmoinen, että me ollaan Maahanmuuttoviraston kaikista niistä tulolistoista. Maahanmuuttovirasto julkaisee kerran kuussa, tulee lista siitä, että kuinka monta uutta turvapaikkahakemusta on tehty ja mistä maasta nämä tulijat on ollut. Ja nyt te tiedätte varmasti kaikki, että nämä seulontatutkimukset, siinä käytetään avuksi tämmöistä maalistaa. Mä sanon, että myös haastattelua, mutta maalista on se niinku peruste. Eli katsotaan maalistalta, että tuleeko semmoisesta maasta, josta lähtevä henkilö pitäisi seuloa. Ja nyt sitten kupan osalta se on vielä niin, että mikä tahansa verikoe seula tehdäänkään, niin sitten kuppa otetaan siinä samassa yhteydessä. Eli me ollaan tehty niin, että me ollaan katsottu näitä Maahanmuuttoviraston tilastoja ja laskettu, että kuinka monta seulatutkimusta olisi kuulunut tehdä näille turvapaikanhakijoille, jotka on tullut. Ja tässä on se lukumäärä kumulatiivisesti tänne suunnilleen 2016 loppupuolelle, jossa yhteensä kun lasketaan, niin se on suunnilleen 36 000 seulaa. Olisi pitänyt tehdä tänä aikajaksona. Ja sitten kun me ollaan katsottu Aavan ja Terveystalon dataa, eli näitä laskutustietoja, niin me päädytään siihen, että suunnilleen, mitäs tuot tulee, 21 000 kuppaseulaa on ostettu, tai on myyty. Niitä on tehty suunnilleen 21 000. Ja tämä jättää tämmöisen aikamoisen aukon siinä, että meillä on vielä niitä seulontoja varmasti puuttuvia. Se, mikä yksi selitys on tähän se, että meillä on myös alueet, missä Terveystalo ja Aava ei vaikuta, ja silloin näitä seulontotutkimuksia ostetaan muualta, ja sitten seuloista voi kieltäytyä myös. Me toki tiedetään, että kieltäytyminen ei ole hirveän tavallista, mutta että ei se nyt tavatontakaan ole. Ja sen lisäksi näitä yksittäisiä seulontotutkimuksia toteuttavia tahoja on toki useita, mutta että missään nimessä se ei selitä tätä koko
puutetta, mikä tässä kuvassa näkyy. Ja se on tärkeää tietää niin kuin teidän työssä, että jos te tapaatte turvapaikanhakijoita tai pakolaisia, turvapaikan saaneita henkilöitä, niin semmoista varmuutta siitä, että se seulontatutkimus olisi tehty turvapaikkahakemuksen voimassaoloaikana, niin ei missään nimessä voi ihan suoraan sanoa. Eli meillä on paljon henkilöitä, joita ei ole seulottu. Eli näiden tutkimusten perusteella niin voidaan sanoa, että seulontatutkimuksia puuttuu. Siinä on ollut kyselyn perusteella, meillä oli selviä alueellisia eroja siinä, että miten nämä oli toteutettu. Ja sitä tukee se, että meidän yksityisten palveluntarjoajien laskutustiedot vielä osoittaa saman ilmiön, että meillä on puuttuvia seulontatutkimuksia. Ja me ajatellaan, tätä kartoitustyötä me tehdään osittain sen takia, että haluttaisiin nähdä, että miten se terveydenhuolto on kokonaisuudessaan toiminut, vaikka tämä on vain yksi palanen, tämä tosiaan koskee kaikkia turvapaikanhakijoita, niin voidaan sanoa, että tämä todennäköisesti korreloi siihen, miten terveydenhuoltopalvelut muutenkin on toteutunut. Mistä tämä johtuu, nämä viiveet? Tai sanotaan niin, että viiveet on ehkä huono sana tässä tilanteessa, missä meillä on ollut paljon tulijoita, niin sitten Kaikki ei ole mahdollista ollut tehdä just siinä aikataulussa, mitä on suunniteltu ennen tämmöistä suurta turvapaikanhakijan määrää, mutta lähtökohtaisesti se onkin se yksi selitys, eli turvapaikanhakijoiden suuri määrä. Sitten meillä on ollut tiettyjä haasteita siinä, että määritetään, että mitkä ne paikalliset vastuut on, kuka tekee mitä, ja osittain meillä on ollut myös ristiriitaisia ohjeita. Niin kuin mä sanoin, että alueellisesti on saattanut olla poikkeavia ohjeita kansallisista ohjeista. Ja se, mikä on tästä, mitä mä ajattelin, että teillä olisi hyvä jäädä mieleen, on se, että maassaolostatus vaikuttaa ensinnäkin siihen oikeuteen saada terveydenhuoltoa. Sitten mä ehdotan, että tämän perusteella voisi ajatella myös niin, että näitä tartuntatautien torjuntatoimia voidaan käyttää terveydenhuollon toteutumisen seurannassa yhtenä markkerina, yhtenä indikaattorina. Ja se, mikä olisi tosi tärkeää, on, että kuluneen vuoden tai itse asiassa puolentoista, ehkä jopa kahden, kokemukset tulisi hyödyntää. Eli se, että tämän perusteella voidaan sanoa, että näitä ohjeistuksia pitäisi täsmentää, ne pitäisi yhtenäistää, ne pitäisi tehdä yhteistyössä niin, että alueellisia eroja ei pääsisi syntymään. Ja sitten me ollaan koko ajan pyritty korostamaan sitä, että nyt sitten kun näissä vastaanottokeskuksissa on, nyt on ollut jo jonkun aikaa toimiva sairauskertomusjärjestelmä, niin meidän tavoitteena on se, että me pystyttäisiin sitä myös hyödyntämään terveydenhuollon seurannassa turvapaikanhakijoilla. Kiitos paljon. Kysymyksiä? Mä autan Paulaa. Tuleeko jotain mieleen, mitä haluaisi pohtia? Kiitos Otto. Tosiaan, tuleeko yleisellä kysymyksiä täällä salissa tai sitten mahdollisesti etänä myös? Ole hyvä. Eli paperittomat ja tartuntatautien torjunta, niin onko siitä mitään ohjeistusta? Että jos sitten periaatteessa myös on hirveästi paperittomia, niin sehän on tartuntatautien torjunnan kannalta vähän hankala. Tässä on monta kysymystä samassa kysymyksessä. Sä oot ihan oikeassa ja kyllähän se niin kuin lähtökohtaisesti, Paula voi ehkä ottaa siihen tartuntatautilakiin, niin kuin uudistukseen ehkä kantaa, mutta että noin lähtökohtaisesti, siis kyllähän meillä on niin kuin, no tuberkuloosi on hyvä esimerkki, että kyllähän lähtökohtaisesti se tilanne on se, että mitä järkeä siinä, että keskeytetään tuberkuloosihoito ja siirretään henkilö pois vastaanottopalvelujen parista. Ei ole, ja tähän mun käsittääkseni näitä tämmöisiä ratkaisuja, että meillä olisi valvottu tuberkuloosihoito käynnissä ja sitten käännytys tapahtuisi niin, että ei oltaisi huolehdittu siitä, että tätä lääkitystä voitaisiin toteuttaa loppuun asti, niin mun käsittääkseni niitä semmoisia tapauksia ei kyllä juuri olekaan. Että kyllä niin kuin, tilanne on se, että tämmöisiä tartuntatautilain alla tai asetuksella alla olevien tautien hoito loppuun asti niin pyritään kyllä toteuttaa ilman, että näitä niin kuin hoitoa siitä syystä jouduttaisiin keskeyttämään.
Joo, ihan totta. Ja mä ajattelisin myös, että paperittomien kohdalla kannattaa muistaa tämä, mitä sä mainitsit myös turvapaikanhakijoiden kohdalla. Eli jos paperiton hakeutuu kiireelliseen terveydenhuoltoon, johon hänellä on oikeus, niin silloin kannattaa myös pitää mielessä nämä tarttuvat taudit ja tarvittaessa tehdä myös sellaisia tutkimuksia, jotka ei nyt ehkä just siihen kyseiseen akuuttiin ongelmaan välttämättä liity, mutta voi siellä taustalla olla vaikuttamassa. Lääkärin on tärkeää tiedostaa tämä mahdollisuus siinä hetkessä niin torjua ja todeta näitä tartuntatauteja. Jos se kysymys oli, että onko se hölmöä, niin kyllä mä oon ihan samaa mieltä, että kyllä se hölmöä olisi jättää hoitamatta tarttuvia tauteja, eihän siitä pääse mihinkään. No. Valitettavasti aika käy vähin ja siirrymme seuraavaan esiintyjään. Kiitos Otto.